Mikä on romanttisin teko, mikä sä oot tehnyt? Lähettänyt Meksikoon 200 ruusua ystävänpäivänä. 200 ruusua Meksikoon? Oliko iso projekti? Se on yllättävän paljon niin ruusua. Mä ajattelin eka, että se 200 niin kuin menisi semmoiseen ehkä niin kuin tällaiseen alueeseen. Mut ei. Paljon 200 ruusua, jos sä vertaat tähän pöytään esimerkiksi? Kolme tällaista pöytää. Se oli semmoinen tosi iso sanko, semmoinen niin kuin melkein semmoinen niin kuin lasten allas sanko. Kyllä se oli vähän semmoinen yli.